Kyllä. Pekonen olikin yllättävä ratkaisu Karolille. Karol pääsee keskittämään. Ja nyt Pekonen pääpelin toimaa on tuomassa siellä aivan maalivahdin edessä. Samalla hyppää hieman maalivahdin päälle. Vapaa potkuu romanialaisille. Siinä oli hieno yllättävä kuvio. Se oli kerta kaikkiaan hieno. Ja justiin tämmöisessä tilanteessa niin nopea pelaaminen on hyvin. Tässä on Esan virhe se, että hän ei katsokaan palloa, vaan ryntää päälle. Jos hän olisi seurannut palloa, niin voisi olla ollut, että tuomari ei olisi viheltänyt sitä. Kyykkä, kyykkä, kyykkä. Puhutaan nyt yleisön, varsinkin ne, jotka ovat Lahdessa. Lahdessaan tämä 69 nimenomaan tunnetaan tällä kyykkä lempinimellä, mistä se sitten johtuneekaan. Ei